semmoista sotavideoa. Mielähän Nordic Dunedainissa on ollut ihan kivaa. Mutta meillä on tuolla Siniristissä sellaista, että se on kannattavampaa olla siellä kuin täällä näinään. Mulla on yksi hyökkäys vielä käyttämättä. Tehdään se ja sitten katsotaan höökejä. Muutama kappale. Ja sitten näytetään se mun oma hööki. Tosiaan, tässä on kohde. Hyökkäsin tuohon vikaan. Tässä on kohde, eli hirveen näköinen visutorni. Defut on hirveet. Mä päästään niputtamalla toi. Mahdollisesti ne. Mutta tää on sit eri kysymys. Saadaanko me tosta sniputettua yhtä? Koska se pitää laittaa tänne näin. Muuta en oo kattonut. Ehkä tostakin saa sniputettua yhden. Mut ei enempää. Sit varmaankin CCC ei oo mitään. Tästä vaan sisään. Me kerätään just saamaan giantit tonne sisään. Ootas. Ja donaan tosta pääkolta hogit tähän näinään. Mulla on siis pääakko täällä ihan vaan helppaamassa siinä. Et pääsen höökimään. No niin, nyt on hogitkin. Eli hogit laitetaan sitten varmaan tältä jostain varmaan tosta niin niitten pitäisi lähteä sitten tonne ja hoitaa toi visutorni. No katsotaan miten nyt menee, en oo ihan varma. Toi on toi visutorni. Varmistaa et. Joo. No sniputukset meni ihan hyvin. Giantit. Voi että. Niin hogit. Arsut. Menkää jo nyt. No niin. Hyvä, ne menee just tohon. Toivottavasti riittää vielä voimaa nois. Arsuiset sais nyt. Tai periaatteessa nyt tässä meidän vaan pelkkää luuttia hainet. Ei tästä lanaa kyllä tuu. Mut silleen tarpeeksi, et saadaan tarpeet prossat, et tästä tulee 2-tähtinen, et saadaan tästä ihan kohtuu hyvät lootit tästä sodasta. Sitten lähdetään Siniristiin takas ja silleen tästä sodasta tulee 2 tonnia 200 tonnia molempiin. Sitten katsotaan taas Most Hero Tag Gandalfi. Tosiaan hoiti siinä. Aika hyvä veto Gandalfilta.
tosiaan tää on 8,5 tässä vaiheessa vielä. Lähdetään täältä heikomman puolelle, missä on nää heikommat joukot. Tässä on tosiaan aika hyvin tää järjestys, miten kaikki tippuu. Sit saa vähän se vähän hiili nuo joukot. Täällä on Kliina menossa vielä. Siinä oli Gandalfin 3-tähtönen. Sitten otetaan Mr. Odo Suomen Dragon 2 laittia Seselinna on. Palloi ja haste. Tosiaan suurimman osan näistä TH8 on huonommat basic, mutta noi lohharit on kuitenkin kehitetty paremmaksi. Tosiaan nuo pallot kantaa ilman Rageekin tosi pitkälle. Tosiaan huomiseksi kuvaan sitten tänään vielä Sinirist Warricapin ja sit tulee number 2. Itellä on tarkoitus se, että et tekis 3 tyyppiä lisää. Ja 6 tyyppiä yhteensä. Eli war päätty. Tosiaan. Nyt me voidaan kollektaa lootit. Tämä saadaan vähän noita noin. Sitten ottaa kobotuppia. Varmaan joko tämä tai sitten säästetään tähän. Varmaankin mennään sitten ihan perus. Volemme saadaan opittua
120 eestä. Pitää niin pitkälle. Noniin, eli enempää ei saada. Siitä tuppii. Näihin tehoihin sen verran, että yhdestä tulee Rush 11. Eagle Tiller tulee ja 10/10/10 herot, eli kakkoslevun abilityt sitten. Ja sitten olisi varmaan tarkoitukseen max uppaa noi joukot. Se on semmonen, että hojat ite tähet ja ite lanataan ja silleen. Ja sitten semmonen, että only one defense base tai semmonen akko, eli kun THlle tulee yksi TH, ei kun siis kannon, niin siitä ei upota. Et sit veikkaisin, että mä uppaan nämä näinä ja sitten teen sen niin pitkälle, että se on aina sodis silleen, että se on aina täällä numero 10. Et sinne ei oo vuoliikaan, et kattoo nyt mitä maailma tuo tullessaan, et täältä näyttää sitten basein nykyään, et täällä on vuolii muutama kappale ja pommit on uppaamatta. Juu. Et ne pitää vielä luppaa ja sitten ainakin storaget pitää ottaa ysille ja ne maksaa sit 100 tonnia. Eiköhän tää video tässä Metiniman matsu ja tää oli War Recap number 1 eli numero 1, jakso 1. Ja tää video oli tässä. Mä oon kuvaamaan tai lähtemään siniristiin takas ja hyvästelen tässä Nordic Dunedain. En hyvästele kokonaan, mutta vähäksi aikaa. Koittakaa työ täällä pärjäillä ja kyllä sinne siniristiikin saa sit tulla käymään. Sinne otetaan. Tai käykää eka siniristin sivuilla, eli siniristi.weebl.com. Tää tulee kuitenkin tonne tulee kuitenkin tonne deskiin se tonne alas. Mä sanon moikka moi, käykää tilaamassa kanava ihmeessä ja sitten silleen tälle ja noin. Mä sanon moi moi moi.